Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tänään ei ole roskatalkoo video tiedossa, vaan tänään ollaan lähdössä taas Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen eli Helsyn retkelle reissuun. Ja tässä Kiasman edestä ollaan lähdössä, eli tällaisia aamuisen Helsingin näkymiä on nyt lauantaina 17.5. kun tätä videota teen ja kun tämä retki on tänään alkamassa. Yöllä on näköjään satanut, mutta toivotaan, että päivällä ei sataisi. Ja tosiaan niin Helsyn retki on tiedossa ja tänään ollaan lähdössä semmoiseen paikkaan kuin Iso-Melkutin. Ja katso video eteenpäin, niin selviää, että minne ollaan menossa ja mitä on tiedossa ja mikä tämä tämmöinen Iso-Melkutin on ja mitä se tarkoittaa. Niin tosi kiva, kun oot taas mukana ja tästä lähdetään päivän retkelle, niin pysy mukana. Nähdään. Kaikki varmaan tietää, että aina tämmöisissä esityksissä niin lähdetään jääkaudesta. Koska Suomen maastoon on niin tosi paljon vaikuttanut toi jääkausi. Eli tämä Iso-Melkutimen aluekin on syntynyt silloin viimeisen jääkauden aikana, kun jääpeite alkoi vetäytyä tuonne pohjoiseen päin ja vedet alkoi sulaa. Ja koska se jääpeite vetäytyi pohjoiseen päin, niin sen takia tämä on Melkutimen aluetta halkova on kolmas salpausselkä. Eli siellä on niin kuin ensimmäinen salpausselkä on eteläisin, sitten siinä välissä on toinen ja sitten tämä kolmas on niin kuin pohjoisin tämmöinen varsinainen salpausselkä. Ja tämä viimeinen jääkausihan oli Suomessa noin 115 10 000 vuotta sitten, mutta vähän ennen kuin se 10 000 vuotta kului, niin silloin syntyi nämä salpausselät Suomeen. Ja tämä Iso-Melkutin on tosiaan siis syntynyt sillä lailla, että kun ne on ne mannerjäätikön sulamisvedet purkautuneet ja muodostanut suuren sandurin, eli semmoisen jokisuistoalueen, niin se Melkutimien alue on sitten syntynyt niistä sulamisvesistä sinne semmoisia järviä. Ja tämä on sillä jännä tämä kolmas salpausselkä, että se alkaa itse asiassa jo tuolta Kemiön saaresta. Että se on niinku, sinne maanantaina. Se on semmoinen, että se menee osittain niinku meren allakin. Ja tässä Melkutimien alueella niin tätä kutsutaan Pernunnummen Sandurdeltaksi. Eli delta tarkoittaa siis jokisuistoaluetta. Ja sitten tosiaan kun ne jäälohkareet on sulanut, niin on tullut nämä järvet. Ja täällä alueella niin maa-ainekset on enimmäkseen semmoista, että siellä on paljon moreenia ja hiekkaa ja siellä ei ole kallio oikeastaan ollenkaan tai todella vähän. Ja sitten siellä on myös jonkin verran turvealueita, eli siellä on keidassoita myös siellä Melkutimien alueella. Ja sitten just sen takia, että nämä hiekkaharjut on tämmöisiä, että niissä on mukava kulkea, niin niitä on hyödynnetty tiepohjina. Et esimerkiksi tämä tunnettu vanha tie Hämeen härkätie niin on kulkenut sitten tämmöistä harjumuodostelmaa pitkin ja just osittain tätä kolmatta salpausselkää pitkin. Ja aikoinaan niin oikeastaan ensimmäinen Suomessa semmoinen tarkempi kartasto, mikä on tehty 1800-luvun puolivälissä, kun venäläiset sotilastopografit on kartoittanut Suomea. Ja se on nimeltään Kalmbergin kartasto, koska tämä eversti oli nimeltään Kalmberg. Niin silloin siinä kartassa näkyy jo tämä Iso-Melkutin, mutta se on erämaajärvi, eikä siinä kartassa ole niinku mitään edes teitä tai polkuja, saati mitään asutusta siellä lähelläkään. Ja sitten vuoden 1958 peruskartassa niin näkyy, että siellä on muutama polku ja tie, mutta edelleenkin niin on säästynyt, että ei ole peltoja siinä ympärillä eikä asutusta, että se on pysynyt semmoisena hyvin erämaajärvenä. Ja tämä siis tosiaan niin Iso-Melkutimen lisäksi tähän Melkutimien alueeseen, jota Metsähallituksen luontopalvelut hallinnoi, niin kuuluu siinä Iso-Melkutimen länsipuolella sijaitseva jo mainittu Vähä-Melkutin.
Sitten siihen kuuluu Tammelan Kaitajärvi ja Saarijärvi. Eli tämä alue kuuluu niin kuin osittain Loppeen ja osittain Tammelaan. Ja sitten tämä on noin 350 hehtaaria tämä alue. Se on niin kuin aika iso luonnonsuojelualue. Ja sitten täältä Melkuttimien alueelta pääsee Ilvesreittiä pitkin itään myös semmoiselle suuremmalle Kaartjärvelle, jossa on Lopen kunnan omistama semmoinen retkeilytukikohta nimeltä Sähkönokka. Siellä on uimaranta ja tulipaikka. Ja täällä Melkuttimien alueella niin Metsähallituksen tilastojen mukaan kävi vuonna 2023 niin peräti 15 000 ihmistä, että tämä on aika suosittu alue. Ja sitten vielä tuosta Isomelkuttimesta vähän tarkemmin, eli se itse järvi on 1,7 kilometriä pitkä ja 850 metriä leveä. Ja sen järven pinta-ala on noin 62 hehtaaria ja maksimisyvyys on peräti 27 metriä. Vaikka se on noin pieni järvi, niin se on suht syvä. Ei ole tiedossa tarkkoja syvyyskarttoja, mutta sitten sukeltajat on huomannut, että siellä on semmoisia vedenalaisia harjuja. Siellähän on 3 pitkää niemeä siellä itse järvellä, niin ne niemet nokat jatkuu niin kuin sitten siellä veden alla myös harjuina. Ja rantaviivaa on yli 7 kilometriä ja ne kaikki rannat on semmoista hiekka- ja sorapohjasta kangasmetsää. Ja tosiaan ne niemen nokat, niin oli ajatus, että jommassa kummassa semmoisessa niemen nokassa voitaisiin tässä retkellä käydä. Siellä on Nappilahden nokka ja Tokholman nokka, jotka työntyy pitkälle itään päin semmoisina kapeina nieminä siellä. Ja sitten nämä palvelut, mitä siellä on, niin siellä on laavuja. Sitten siellä on 2 kuivakäymälää. Toinen on heti siinä, kun tullaan sinne järvenrantaan ja toinen on sitten siellä niinku, oikeastaan luoteisreunassa järveä. Sitten siellä on semmoinen sukelluslaituri ja sitten siellä on hyviä uimapaikkoja monessa kohtaa. Ja sitten tämä, mikä on semmoinen, mitä usein ihmiset kuvaa, niin siellä on semmoinen Samojien silta, jonka Lopen Samojat ry pystytti vuonna 2006 ja se jakaa Iso- ja Vähämelkuttimen. Ja sitten tämä on tosiaan sen takia sukeltajien suosima järvi, että se on todella kirkasvetinen. Ja sukellusseuralla on laituri siellä järven luoteiskulmalla, missä on se toinen kuivakäymälä ja laavupaikkakin. Ja siellä on näkyvyys parhaimmillaan 10 metriä siellä järvessä, mikä on siis Suomessa ihan poikkeuksellista, kun meillä on aika sumeita yleensä meidän vedet. Mutta se vesi on aika kylmää yleensä sen takia, että sieltä pohjalähteestä tulee lisää vettä, mikä se vaihtuu. Se veden vaihtuvuus on aika hyvää. Ja sitten niiden molempien melkuttimien, niin se ravinnetaso on erittäin alhainen, koska niin kuin tuossa aiemmin kerron, niin siellä ei ole mitään peltoja, mitkä olisi niin kuin laskenut suoraan, tai mistä olisi ravinteita laskenut suoraan siihen järviin. Ja niiden humuspitoisuus on alhainen ja niillä on hyvä puskurikyky happamoitumista vastaan. Eli erittäin hyvässä kunnossa ovat nämä melkuttimet. Ja sitten osittain tästä johtuen, että ne järvet on hyväkuntoisia ja kirkkaita, niin siellä voi nähdä kuikan tai voi kuulla kuikan huutoa. Ja kuikat viihtyy ainoastaan kirkasvetisissä järvissä. Ja sitten kuikkien kannat on just sen takia laskenut, kun niitä kirkasvetisiä järviä ei niin hirveän paljon ole enää tällä hetkellä. Ja sitten kuikka lisääntyy tosi hitaasti, sillä se munii yleensä vain 2 munaa ja tekee 1 pesueen vuodessa. Että lisääntymistahti on hidas. Ja aikoinaan niin kuikkia on jopa niin kuin tapettu sen takia, että kuikat syövät paljon kalaa järvistä ja kalastajat on sitten ajatellut, että kalat kuuluvat minulle eivätkä kuikalle. Mutta nykyään kuikka on rauhoitettu lintu. Mutta silti kuikkien kannat on laskenut sen takia, että monet järvet on niin rehevöityneitä, että kuikat ei niissä viihdy. Ja sitten toinen ongelma on se, että kun kesäasutus on levinnyt järvien rannoille, niin kuikka on semmoinen vähän arkalintu, että se ei oikein tykkää niistä kesämökeistä. Niin
Kuikka suosii just semmoista vaikkapa rauhallista niemenkärkeä pesäpaikkana. Mutta tosiaan, että siellä hyvällä tuurilla voidaan nähdä tai kuulla kuikkia. Ja sitten toinen jännä lintu, mikä siellä kuulemma eleleepi, niin on kehrääjä. Ja kehrääjähän on semmoinen, että nykyään ajatellaan, että kehräjät kuuluu oikeastaan pöllöihin. Että niitä yleensä tapaa tai kuulee vaan iltaisin, koska ne on semmoisia niin kuin ilta- ja yöeläjiä. Ja sitten päiväsaikaan ne on jossain maastoutuneena siellä maassa. Että vaikka niitä olisi siellä, niin me ei varmastikaan nähdä niitä, koska ne on hyviä naamioitumaan. Ja sitten vähän tästä harjukangasmetsän kasvillisuudesta. Ja löysin tämmöisen tiedon, että harjukangasmetsät jaetaan 3 pääryhmään, jotka sitten toki voidaan jakaa vielä alaryhmiin, mutta nämä 3 pääryhmää oli semmoiset, että on olemassa puulukkatyypin kuivahko kangasmetsä, jo nyt niin kuin yksi harjukasvillisuustyyppi. Ja sen tunnistaa siitä, että kenttäkerroksen lajistossa on lähinnä puolukkaa, metsälauhaa ja kanervaa. Ja sitten on runsaasti kynsisammalta ja niukemmin seinäsammalta. Ja sitten seuraava tämmöinen harjukangasmetsän tyyppi on kanervatyypin kuiva kangasmetsä. Siellä kenttäkerros on harvaa ja pohjakerroksessa sammaleet ovat selvästi runsaampia kuin jäkälät. Ja sammaleista seinäsammalta esiintyy runsaasti ja kangaskynsisammalta niukasti. Ja sitten on olemassa vielä 3. tämmöinen harjukangasmetsätyyppi, joka on jäkälätyypin karukangasmetsä. Ja siellä pohjakerroksen muodostaa poronjäkälät ja kenttäkerroksessa esiintyy paljon kanervaa, puolukkaa, variksenmarjaa ja sianpuolukkaa. Sammaleita on niukasti ja jäkäliä on tosiaan niin kuin enemmän. No niin, me ollaan nyt täällä lähtöpaikalla ja tämän näköistä metsää on täällä meillä lähtöpaikalla edessä. Lähtee vaikka 3 päivän vaelluksen tai täältä näin. Ja tosiaan tästä parkkipaikalta kun kävellään tuohon järvelle, niin me lähdetään nyt sitten tänne pohjoiseen, eli me lähdetään kiertämään täältä tänne vastapäivään ja Harrin porukka lähti myötäpäivään. Ja täällä on tosiaan se tarkoitus pitää se pidempi tauko, täällä lepakkolaavu. Ja siellä siis myös, jos joku haluaa uida, niin siellä on sitten semmoinen sukeltajien käyttämä laituri. Eli siellä ei ole mitään pukukoppeja, että se on vaan sukellusseuran jäsenille. No niin, nyt me ollaan tultu tänne Isomelkuttimen lähtöpaikalle tähän lammen tai järven reunaan. Ja tämmöistä maisemaa meillä on täällä edessä. Täällä on luvattu tosi upeita seutuja ja näkymiä, että odotan suurella mielenkiinnolla minkälaista kauneutta täällä tulee vastaan. Aika paljon kyllä muitakin retkeilijöitä tänään, mutta toi hiljaisuus, mikä tuolla metsässä oli ilman nyt huomioimatta ihmisten päpätystä, niin oli kyllä hiukan linnunlaulua, mutta siis ihan uskomaton hiljaisuus. Aivan ihanaa seutua. Katsotaan mihin me mennään, mutta nyt me ollaan tosiaan tässä Isomelkuttimen rannassa. Jatketaan matkaa. No niin, nyt me on tultu vähän pidemmälle täällä ja kattokaa miten ihanaa järvimaisemaa. Täällä on todella kaunista. Todella kaunista. Ja tämmöistä kangasmetsämaisemaa on sitten tuolla toi metsän puoli. Aivan ihanaa maisemaa. Todella kaunista, todella hiljasta ja todella rauhallista.
No niin, me ollaan oltu täällä meidän taukopaikalla nyt evästämässä. Tuolla alhaalla on systeemit ja siis täällä on ihan mielettömän upeat maisemat. Nämä näkymät on ihan, en mä tiedä, mä oon sanaton. Siis toi vesi on tosi tyyni. Ja tuo oli tosi hiljasta niin kuin luonnon puolesta. Tietysti tässä taukopaikalla on nyt enemmän ihmisten ääntä ja sosiaalista kanssakäymistä, mutta tuolla matkan varrella niin tosi hiljasta ja linnut vaan laulu. Kierrän tästä tonne toiselle puolelle. Ja täällä toisella puolella näyttää tältä. Tuo vesi on ihan tuollaista turkoosia. Eli tämmöistä seutua on Iso Melkutin. Tuolla näkyy on eri puolilla tuolla ympäristössä ihmisiä, retkeilijöitä tuolla. Mutta tämmönen, eli joskus kauan sitten niin on käytetty ollut tästä järvestä semmoinen käytetty nimeä Iso Melkuten järvi. Ja Melkutin on myöskin joku tämmöinen työkalu, googlettakaa, mutta sillä on astiota puhdistettu, että jonkunnäköinen niin kuin Melkutin tämmöinen joku astia tai siis tämmöinen työväline tai semmoinen se on myöskin merkitykseltään, mutta googlettakaa, niin löytyy parempi selitys. Mutta nämä maisemat on ihan uskomattomat. Ihan mielettömät. Kannattaa tulla. Tämä on semmoinen paikka, mitä suosittelen kyllä. Eli me on kierretty tää tavallaan tuolta. Ja noin puolet on vielä, tai vähän alle puolet on retkestä jäljellä. Mahtava paikka. Metsässä, tämän näköisessä, ihanaa metsää. Aivan ihanaa metsää. Näin, tuolla tulee muuten meidän ryhmäläisiä tuolla perässä. Ja tämmönen muurahaispesä tässä polun vieressä osui vastaan. Kattokaapa. Aikamoinen kuhina. Siellä vaan kävelee toistensa yli ja kaikki varmaan duunaa jotain tosi tärkeää. Mutta noin ne on näkyvillä, että onko siihen sitten joku ihminen tai eläin polkassu. No niin, me ollaan paluumatkalla nyt ja ennen kuin laitan roskat roskikseen, niin mä näytän, että tämän verran, ei tämän enempää kuitenkaan, mutta kattokaa, siellä on taas tekstiilejä. Tämän verran roskaa tuli, toi on mun oma roska, tämän verran roskaa tuli tuolta Isomelkuttimelta. Ei kuitenkaan ton enempää, mutta sitten mulla on tuolla metalleja sen verran, mitkä mä vien, yksi kassillinen, mitkä vien metallikeräykseen, niin ne odottaa tuolla vielä viemistään, mutta tämän verran on tätä sekajätettä, niin ne mä nyt luovutan tästä ennen kuin menen tonne taukopaikalle, niin nämä halusin nyt tässä kohtaa näyttää. No niin, hyvää
loppukeväistä lauantai-iltaa täältä Helsingistä Kiasman edestä. Täällä on lauantai-illan metkut ihan parhaimmillaan alkamassa ja me ollaan tosiaan bussista onnellisesti kotiuduttu Lopelta sieltä Isomelkuttimelta nyt sitten tänne takaisin lähtöpisteeseen ja kaikkea mielenkiintoista tuli taas nähtyä. Isompia ja pienempiä eläimiä. Me nähtiin tuossa bussin ikkunasta paluumatkalla hirvi. Ei onneksi ollut kovin lähellä bussia, vaan ihan siellä seisoskeli paikoillaan metsän reunassa. Mutta kuitenkin niin, että tuli nähtyä. Niin tämmöinen harvinaisempi havainto. Mutta ei kai tässä muuta. Nyt on jotenkin niin, päivä meni tosi nopeasti, mutta jotenkin on ihan niin kuin pyörryksissä, että nyt ei oikein mitään järkevää osaa enää sanoa muuta kuin mahtava päivä ja mahtava reissu oli. Ja jos haikailet mukaan tämmöisille reissuille, niin käypä katsomassa netistä Helsyn, eli Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen tapahtumakalenteri, niin Helsy on tosi aktiivinen järjestämään tämmöisiä retkiä ja reissuja ja lisää retkiä. Reissuja on taas tulossakin, joten eri kohteisiin tietenkin niihin mukaan sitten vaan. Ja ne on suosittuja, että niihin kannattaa nopeasti sitten kyllä olla ilmoittautumassa, kun ilmoittautuminen alkaa. Paljon on myöskin semmoisia lähiluontoreissuja, mihin ei tarvitse ilmoittautua välttämättä laisinkaan, että jos haluaa täällä niin kuin lähellä lähiluontokohteisiin tutustua, niin niihin mukaan vaan. Ja lämmin kiitos kaikille teille, jotka katsoitte tämän videon tai tilaatte kanavaa, seuraatte, tykkäätte, ottakaa kaikki YouTube ja Instagram ja Facebook-kanavat seurantaan, niin näette sitten tosiaan sisältöä niin roskatalkooreissuilta kuin näiltä retkiltäkin kuin sitten vieraslajitalkoistakin, kun pian alkaa tämä vieraslaji talkookausi, niin sitten sieltäkin teen videoita, niin kaikkea tämmöistä on tulossa. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja tervetuloa mukaan seuraavalle videolle. Ja ihan vielä tästä näytän vaan, kun tää on niin mahtavaa tää tämmönen lauantai alkuillan meno täällä, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka moi!